talk. Are you capping Washington or is there still can you drop me to the front line? We're capturing Washington now. Copy that. Rata, hold that position. Whoa, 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 whoa! What the fuck? Okay, get out. I'm gonna leave this. At least you made it in. What the fuck? Oh. There was a second one also. Arvasko mä näen sut siellä? Joo, mä testaan tän. Ai vittu, mitä? Vihollisen helikopteri. Vittu sinäkin oot vittu vammanen. Mä pelastan sinut. Tänne Teppo. Nättiä! Joko meillä on ajoneuvo? Ei oo vielä. Ei. Jos mennään toi jäbään kyytiin. No se kyllä lähti jo. Se varmaan menee. No ehkä hyvä ettei menty siihen. Norttipuolella. Tän auto voi hittää se. No please. Push. Oho! Vittu minkä näköinen se oli mun näytös. Minne vittu mä meen? Hei! Vittu meikä on vähän käynyt reenaamassa. En näe sun lähelläkään. Ei, näen sun vieressä vittu. Osuin siihen kerran. Se tippuu tähän mun selän taakse. Nice. Mä lopetin sen vittu. Miten mä pääsen vittu tästä? Exit. Xllä lähtee nähdä. Ejektaa! Ejektaa! Xllä. No vittu ei ejektaa! Arski tää ei anna mun ejektata hetki. Onpa vittu hyvä kun ei anna nousta pois pyörästä vittu. Vittu ei tapahdu mitään vittu, hajos vaan paskeen mä pääsen Arski poikkeen tästä. Vittu ammu päähän vittu vaan. Joo, eikö mä knokkaan sitä, kato, mä nostan sitä. We needed supplies. Mä oon jo knokissa! No etkä oo! No on! Äijä vittu on tossa ihan pystyssä vittu istu. Vittu en kyllä tohon pyörään näin ikinä koska vittu. Ei vittu! Niinku vittu Arski älä ota pyörää vittu ikinä. Friendly killed. Katsotaas mä menen tähän mopoon nyt kyytiin vittu. Vittu mikä mölyy! Saatana! Väistä vittu! Vittu mikä mölyy! Täällä on yksi ruumis. Onkohan se kuollut se tässä? Ei. Check injuries. Tää hengittää. Mä hakkaan tän. Noin. Eipä vittu hengitä enää. Mistä se tulee? Moro. Ei tuota medkittiä, ei. Sulla on päässäkin haava vittu. Vittu kun räjähti. Serious injury. Keskellä sun kehää. Aha, no vittu se on ehkä se mikä on tossa on tuo iso punainen merkki mikä mulla on. Joo. Näille sit jalat, nää on vielä paljon. Laitetaan partia injury. No lentokone. Helikopteri tippuu alas. Joo. Täällä on ihan kasuallisesti hoitaa medical treatmentia sitten helikopteri tippuu alas. No niin, kiitos. Noniin, Kiitos. hyvä. Ota se. Joo. Noniin, hyvä. Lähdetään Oho! katsomaan. Nyt! Siis miten mä saan tän pois tän saatana kiinnittämään saatana luukun? Siis mulla on tää vittu luukku auki. Mä haluan sen kiinni. Ai vittu mut ammuttiin. Kun mä en saa tota vittu paskaa kiinni. Hei! Ai vittu se knokkaannut, ei! Kuoliko se kuolin! kokonaan? Kuoliko se kokonaan? Mä vittu kuolin! Mitä sillä tapahtuu? Juho kasa rintamalla. Oota mä testaan miten tää mun asettaa. Vittu, Kuolit se vittu. Torakka.
Nyt toivot nyt good luck brothers. Ei puuta. Ai! En mä voi mitään siinä oli vittu pienen bensan takana vittu puu. Niin, hienoja taloja. Hienoja taloja muuten. Äkki. Hold out on the gun run. Over. Is it clear? On Jaha. check. Tello on tänään reikkiä, se räjää. Mitä telloja rajaa on? Ling kuuluu vaan. Au. Pitäisikö mun ampua tuota? Ai vittu mä kuolin! Oho. Just fucking shot. Hey, back. You were being shot, my friend. Yeah, by our own teammates, bro. Is that who's shooting us right now? Yeah. Are they the guys on the roof? Yeah, it's my buddy. Fuck, man. Yeah. Look. Piu. Kun mä kuolen kohta, kun ajat. Oh my! Onko sua Oliko Arska? ampuks tää omaa? Ampuks tää Flobertia? Mitä vittua se tapaa? Oi! Joo. No. Aha. Just kerkesin vittu spawnaa auto ja mä ammuttiin vittu päähän. Vittu. Drifting. Aha. Kunnes puu tulee eteen. Oh shit! Can you patch my leg? Thank you. Use bandage, please. Koukku varmaan. Take bandage in your hand and look at my leg. Yes, thank you. Oh fuck! Hyvä sano. Laittaa bandage mun jalkaan. Oh fuck! No, uskollisesti se vahtii tossa ainakin. I'm alive. Fucking shit. Oh shit, this is my maximum speed. Yeah, just wait for speed max. Kuiska. Oh shit. Oh. Joo. Punaisena vastuksesti nää. Niin. Mä en saanut missään vaiheessa sitä menemään siihen ihan maksimiin. Kun mä käänsin sitä termostattia alas joku matkaan, sit se vasta niinku jossain vaiheessa silleen napsahti se valo siitä pois. Mitä? Me ajettiin maailman alla yli. Ja nyt se vissiin räjähti se mopo. Tässä pelissä silleen kyllä... Vittu, tossa on vihu! That's an enemy! Guys! Ai saatana! Oho, ei ois kannattu lähteä vittumaan. Ai. Ui saatana! Hyvin näkyy se raketti vielä taustalla. Wait. We are full. No, there's no one on the roof. I am aiming through camera, you know. Ah. Amy. American technology. That's an enemy. Nättiä. Hell yeah. Kille.
Hello. Oh, mitä vittu? Vähän pelottaa vissi. Vittu tiseen jalotus. Oi vittu kun en oo ennen lentänyt yhtään. Ai saatana! Oh shit! I'm still alive! Minä lähden pois! Rauhallisesti ulos. Taitaa olla isompia ongelmia. Vitu. Siellä on. Ai vittu! Tiedätkö mitä? Vielä! Tää vittu lähtee itestään. Miten vittu tätä ohjataan? Mä oon ite vaihtaa shiftillä ylös, kontrollilla alas. Ja oi, ja tosi painavas. Nice one. Mitähän siellä kävi? Oznaczyłem ci palcem. Tuun crash like I did. No niin, katsotaas. Mitenkä tää lentää. Tähän mahtui joku 10 tyyppi. All aboard. Yeah, of course I know how to fly. We're going to China. Hell yeah. Onko sitä päivitetty? Big man, where are we flying to? Modular, gdzie lecimy? Ej, co ty robisz, kurwa? Yeah. Hey man, where we flying to? Ei jumalauta, täällä jengi oikeesti... Tästä ei pääse pois tästä helikopterista. Tämä spawnaa maini. Hello there. General Kun voi Kenobi. zoomata lähellä. Oi. Oj. Mamy Stingera? Joo. Mamy helikopter z tyłu. Dobra, spróbuję za górką Let's land guys, let's land. Ale jest pizda ty. Co to za snajper na Southwest? Oi, nyt vittu. Miten vittu tätä lähtee vittu tästä? Joo, kaikki taas kuolla. On vihollinen. Siinä on oma. Tuo vihollinen. Potrzebujemy wsparcia z powietrza. Tuluk. Kuuluu se. Ei vittu. Mitä vittu se tapahtuu? Sarka nocha jedzie. Obładowana ludźmi jak coś, uwaga. Varo vittu, sun lentää vittu sua kohti. No on vihollisia. Ei. Ne ampuu kaukaa vittu BMP. Mä vittu tipuin tuolta. Mä liukastuin. Tipuin tosta vittu aukosta. Mahtunut vissi. Ja tuo meidän takanakin on vielä sisällä paikkoja. Mä menen sinne. Ei vittu. Sisäpaikka. Potem nie zmienił ten nasz, Se vaan siellä reunalla. pewnie on strzelał, nie? Ja wychodzę za bazę swoją. Kitara. Ui vittu. Tää veti hieno ländäyksen. X. Ei vittu, palla. Learn the drive, motherfucker! Noob. Eikö vittu, sehän oli vittu seuraava beissi siinä. Learn the drive. Otis base. Karma. Juhi. Niin se oli Juho vielä. Niin oli. Eikö sä tajunnut? Ei. Kato kun Juho auto enää kulee. Eikä kulee. Oho, mitä tässä tapahtuu? Mitä vittua tässä tapahtuu? Siis mä törmäsin Juho autoon, sitten me mentiin taaksepäin, sitten yhtäkkiä suoraan meitä. Kyllä sinä oot kaapon mestari. Siis vittu sinne meni mun levotussuunnitelma. Vau. Oi. Oho. Ei ollut tarkoitus. Olipa hienon näköinen.